YK, OK. YK, AB, DC, ACD, DC. Tällä saa 1,5 tuntia kuvattua, niin eiköhän myös sillä Hetkinen, pitääkö mulla ottaa joku jonkun aikaa pärjätä. perkeleen pussi tuolla vessalla? Kääri se siihen missä se olikin. Mutta Mulla on tuolla se yksi pussi. Rautossa. leevit. No, ei siihen saa pysähtyä. Kuinka kauhea, nyt se lähti koko ajan. Niin. Us, miten meni? Tänään ei löytynyt yhtään kissaa. Eihän löytynyt. Harmillista sinänsä, mutta oli ehkä vähän paskat maastot, mutta eipä näitä aina etukäteen tiedä. Tietää, ettei tuu tänne enää jatkossa. Mikä sankari se täällä? Mä lähden tänne kohti. Tulkoon 6 viikon karenssi. Täällä laittaa sinne hitsauskurssille. Joo, mä aletaan nyt pystyttää laavua, niin palaathan. Sama olle etulaita. Pitää selvittää vähän naru. Ketun poika. Oo. Vitun poika. Kun on nollata alkoi saappaat jalassa nukkumaan. Mitä huudatte? Niin. Syötiin tuossa makkarat ja juotiin vähän rändiä. Mihin se mun motti meni? Annanko mä sen sulle? Et törkeä. Mä hukkasin mun kuuppi. Eikö se on tuolla? Joo. No. Kuules nyt, nuori neiti. No, miltä se tuntuu? Erämiehen elämä. No mä voisin mieluummin olla täällä kuin töissä. Niin joo. Mutta kyllä tämä välillähän työstä käy, mutta Joo, laiteltiin laavut pystyyn ja syötiin makkarat ja syötiin parit karamellit ja juotiin brändit tai juodaan. Kohta mennään koisimaan ja huomenna jatketaan matkaa. Niin, katsotaan mihin asti päästään. Tänään tultiin semmonen karva alle 5 kilsaa kartalta äkkiseltään mitattuna. Käveltiin semmonen ehkä 2-3 tuntia. 3 tuntia. Ja joo. Semmosta. Mä oon sumea tämä meidän kuva. Oo. Oletko se sulattanut linssin? Vissiin. No. Äänihän se on tärkeä. Ja mainostaa, kun ollaan keskellä mettään Arctic Drilling Company. Niin jo. Kaira. Ja Marjatan majavan tappuhattu. Ja Anar Outdoor. Huomenta. Joo, yö oli jokseenkin viileä ja pitkä. Usva kävi 3 aikaa pissalla ja herätti mut siinä samalla ja sen jälkeen sitten enemmän ja vähemmän pyöriskelyä. Vesipullot oli jäässä, koska niillä on makuu pussissa, niin on täällä aika raiti sitten kuitenkin ollut. Mukava syksyinen keli ja puurot on nyt syöty ja Usva menee tuolla aamupissa hommilla näköjään. Ja tuolla on teerillä kamala soidinmeno päällä ja tästä äsken lensi teeriä yli, niin katsotaan jos Uffa lähtee sinne päin, mutta tuskin. Aletaan pakkaan kamat ja lähdetään eteenpäin.
Kaavako saa aina purkaa kaikesta. Saa kaiken takaisin hälleriin. Päivä 2 on startannut. Keli on verrattain mainio. Saa nähdä, löytyykö mistään mitään. Rupaisikka levolle. Pikku torkut. Oo. Löytyi kaupasta koiralle tämmösiä betonpaskoja ja tossa. Kyllä maistuu. Missä kissa? Ai kissa. Missä se on? Kyllä aika kova jakelu. Ai vittu, kato nokialaiset alkaa jo repsuttaa. Se vasta kehoituu vähän vähkeen. Loppuuko luotto. Luonnon kumikenkiä. Mulla on se sökkärikin tässä. Tarvii värkeä. Töhö. Välihuomio. Ei paljon makkaranpaisto kiinnosta vielä. Antti menin eräpäiväkirja. Makkarat syöty. Usva löysi tossa lintuja. Taisi olla kaikin metsopoikue tynkää, mutta ei ne kyllä yrittänytkään jäädä haukkua. Sitten alettiin tulille ja sitten jatketaan makkaraa. 3 kilsaa olisi vielä tonne aatellulle telttapaikalle, mutta katsotaanpa taas miltä siellä sitten näyttää, mutta eiköhän me sinne jää. Ehkä joskus. Ollaan perillä. Ja ehkä joskus päässään kotiin. Otellaan usvista ja äsken lähti oletettavasti teeri. Ei oikein nähnyt. Karkkos meitä. Ryhmäkarkko niin sanotusti. Aika hiljasta ollut ton nuotiolta lähön jälkeen, mutta eiköhän se tästä. Simmottimia vaan miettii, että kuinka helkkaris joku on nuo kaikki tänne kantanut. Oh. No ei. Joo, mennäänpä laavulle. Alkaa passaa. Viimeiset mahdollisuudet. Kohta ollaan telttapaikalla tai laavupaikalla ja kovin on vaisua. Ei oo metosta haisua. Tää on nyt tämmösiä vuosikertakeppejä, että pitää kohdella sillä varoa. Tää tarvii sillä onneksi moksia hirveästi. Ottanut on yhden jostain. Onks hyvä? Se on vittu hyvä. Onko hyvää peti? Riittääkö varmasti? Puuhastellaanpa tässä yöpuu valaamiiksi ja kuulostellaan sitten lisää päivän tapahtumista. Päivä 2. Päivä 2.
Ja paremmin ei asiat voisi olla. Vois. Ei voi. Meillä voisi olla me. No meillä voisi olla me. Niin, eli asiat voisi olla paremmin. Aina On joutuu me tinkaamaan. On, joo. Tietä ajetaan. Joo, pimiä onko mörön pieressä, mutta tänään tultiin semmonen 9 kilsaa rinkkojen kanssa. Tapahtumia aika vähän. Tässä meillä tapahtui. Haukkujahan kyllä oli ja riekot näissä kohtiin. Ja... Niin, riekkoja oli ja se jäi se ukkomehto jäi puuttumaan. Tossa oli sitten yksi hyvä teeritilanne, pysähyttiin ojalle tauolle ja sitten usva siitä sitten häippäsi ja 500 metrin päässä se sitten alkoi haukkuun teeriä ja päästiin reilu 200 metriin, niin sitten se ei enää kestänyt, ne häipyi kaikki sieltä ja no siihenpä se sitten suli. Leiripaikka on kyllä oppikirjamainen, toki tukikohan suojaus, niin tämmönen tasainen kangas, niin vähän haasteellinen, että näkee aika kaukaa kyllä, mutta mehän ei olla kaukopartiokirjassa, niin se ei haittaa. Joo, ja sitten yksi keppi vähän poikki. Niin, toivotaan ettei ala tuuleen. Värkelle löytyi hyviä kantoja. Ollaan koko yö. Ruoksi tehdään italianpattaa jauhelihalla ja caramella. Sitten pikku kaffebrändit päälle ja Antti oli huijannut mua, sillä oli koko ajan mukana tuommoinen penkki. tooli. Pitänyt istua koko ajan hangessa ja persemärkänä. Meillä on tooli. Kaikkihan tietää, että temua ei saisi käyttää, mutta saattaa olla, että käytin. Mutta semmoista. Siinäpä ne aika lailla tältä päivältä. Siellä on meitsin koreatakkia, Haltin vanha kesäpussi ja sitten sissitakki, niin päät levot aina. Jaksaa painaa. Mitähän niissä usvaa Usva joksi alle 30, että ei nyt mikään hirveä. Sehän kiehuu. Kiehuu niin paljon, että ei edes tarkemmin. Usva. Usva. Vaikka milloin on täällä nyt myyrä, niin minulla on millekään. Se on mun kaveri. Kumpi? Se myyri. Rider on the storm. Huhhuh. Oho. Tuo oli sitten semmonen vähän heiluva. Arvas palo. Oo, tähän teleportattiin keskiviikko-iltapäivään. Tänään ei ole kyllä mitään hirveästi kuvattu. Ollut aika vaisua. Rinkkojen kanssa tultiin 700 metriä telttapaikalta ja sitten paljon me sitten käveltiin. Semmonen vitska varmaan. Sen jälkeen sitten ilman rinkkoja ja oli oravia ja tyhjähaukkuja. Sitten oli oravien takia missattuja mahdollisia teerihaukkuja. Ja sitten oli lopussa yksi koppelohaukku, mutta usva merkkasi sen väärin, että se merkkasi jossain 30 metriä sivussa. Ja päärääpuuta. Ja siihen kun sitten menin, niin enhän minä sitä sieltä löytänyt ja sieltä se sitten lähti. Tai kävi se välillä sielläkin, mutta niinkö hukassa se oli. Niin meni sitten vähän silläkin ajatuksella, että karkkoa jos karkkoa. Ja hän karkkos. Just syötään ruisleipää. On hyvä. Nyt syötiin makkarat ja ruisleivät ja snickersit ja seuraavaksi kävellään tuvalle. Paakaan.